Näin mä menetin 10 € tälle pelaajalle. Okei, eli mennään nyt kuukausi taaksepäin, niin mä kerron mitä on tapahtunut. Mä järjestin SMP, josta voittaa 5 €, tai aluksi oli 5 €, mutta sitten se oli 10 €, koska Vilkku sponssasi mulle 5 €, kiitos Vilkulle. Ja tää alkoi ihan hyvin tää SMP, mutta sitten vähitellen kukaan ei enää oikein pelannut täällä ja jaksanut pelata täällä. Ja sit täällä oli vaan enää tyyliin 2-3, jotka pelas, ja mä päätin, että joo, tehdäänpä nyt vaan nopea se loppueventti, kun kukaan ei oikein pääse ja kukaan ei halua tulla, kun on niin huonot tavarat. Niin joo, eli mä tein sen sitten, 2 pelaajaa oli silloin, mä tein sen loppueventin ja mä laitan nyt tähän nyt videoita, kun mä kiertelen täällä katsomassa näitä pelaajia ja katon miten tyypit kearaa, ja sit mä laitan videon, jossa on se loppueventti. Missä meni? Sähiä meni. Au. Ei vitsi. Au. Au. Kiitti vauhdista. Panda, otetaanko ei kilpeä, ja sitten pystyy peissa, tai nopeampi. Otetaanko no shield, koska sit mullakin on jotain chanssia. Se oli niin lähellä, mä olisin ottanut ton masentuksen. Au. Au. Ups. Luulen, että Phantometkin nyt green pandaks. Älä posaha, Creeperi. Siis oikeesti nää windit, jotka ei toimi, tää on niin ihan pepusta. Katso tätä makia, kun tää ei toimi tää wind charge, niin tää on ihan mahdotonta PvP:tä. Nää wind charget on niin huonoja, kun nää ei toimi. Mä en mukaan osunut. Ei vitsi. Kun nää windit ei toimi. Vitsi! Kiitos! Siis Panda, kato! Tää ei toimi! No nyt toimii. Otin puoli HP tosta tämä. Siis oikeesti tää on niin huono! Mä en pääse mihinkään näillä. Mä en voi voittaa tätä kun tää lagaa, tai nää windit ei toimi. Kiitos Vinni, teleportasin taaksepäin. Au. Äijä poppaa mua ihan huolella. Fireressu ei toimi. Peekaboo! Joo, GG.